Minkälaista tällä ajaa? Tällaisella on ajaa ihan yhtä hiljasta kuin sähköautolla. Ainoa ero on se, että tehot on aika lailla samat kuin tavallisessa polttomoottoriautossa. Ajo on huomattavasti pidempää, eli sillä pääsee tällä 5 kilolla, mikä tämän auton pääsee noin 500-550 kilometriä, eli erittäin pitkän matkan pääsee ajamaan. Eli kun tankataan vetyä, niin vety on silloin täysin 100-prosenttisesti siinä tankkausjärjestelmässä, että auton järjestelmistä, niin tässä ei synny mitenkään myöskään syttyviä höyryjä, jolloin tämä on täysin turvallista. Eli vetyhän ei syty ja pala, kun se on 100-prosenttista. Nyt se on käynyt se auto. Tää. Eli kato, se lähtee liikenteen.